Moro moro. Se DS-hanska täällä. Mä tästä viikko sitten lauantaina ostin tän GTA Vitosen PClle ja mä oon nyt tätä joku 25 tuntia suunnilleen pelannut ja pääasiassa online ja ihan vaan sen takia, koska mä oon jo sen Story Moden pelannut PS3:lla läpi. Ja ei se oikein enää jaksa niin kiinnosta. Ei siinä oo sillä mitään ihmeellistä. Tää online ei oo päässyt pelaamaan vasta kun nytten, niin tätä on paljon mukavampi koittaa. Mut mehän pitäis tässä mennä mä en itse asiassa tiedä edes mitä meidän pitää tehdä tässä tehtävässä. Itse asiassa meidän pitää mennä jonnekin diilimestalle ja varmaan, tai no, tappaa porukkaa siellä ja sitten varastaa varmaan jotain ja siitä saa sitten rahaa ja kaikenlaista ja kaiken näköistä. Nyt ollaan päästy vähän lähemmäs tätä tapahtumapaikkaa, ei suinkaan sen takia, että mitäs vittu tää pätkii näin. Niin ei suinkaan sen takia, että mä olisin ottanut nopeamman auton, vaan ei kun toisinpäin piti sanoa. Leikkasin vähän välistä tavaraa pois. Jätin nauhoittamaan. Mitä vittua mä puhun oikein? Mentiin vähän väärämmästi. Tänne. Onks tää vitun sillä on? Ei oo, se on tuolla noin. Tähän näyttää vitun helpolta. Ajellaan tästä ihan kasuaalisti ohitte. Pitääköhän mun ampuu nää äijät? No se selvii kohta. Ui perkele, nyt tuli pahat mestit. No niin. You got nowhere to go now. Die, motherfucker! Nowhere to escape now. Who is it? Somebody's in. Are you under arrest? On hyvä olla tänään keskellä tietä, niin varmasti kuolee. Jep, täältä pääsee. Hey, we gotta get the fuck out of here! Balls. Oi saatana. Hei, onneksi mulla on yksi elämä vielä. Motherfucker. No niin. Juosta valmiiksi jonnekin vähän sivumpaan piiloon, että jos tulee just vihollisia tuolla. Tuleeko tällä puolella? Yes! Voi vittu. Pääsiäismunat suussa ja tämmönen vittu errori tulee. Ja lisempää, lisempää tehtäviä, lisempää, lisempää. Paraa tajotaidot 5x5. Kokeilen uudesta. Voi vittu, mikä grindaus. Oho!
nyt ihan sillain mennä. Mission failed. Fuck! No niin. Päästiin taas menomestoille tänne. Ihan vittu väärään paikkaan vielä kaiken lisäksi. Pääsikö tästä läpi? Oh yes. No weapons, no drug deals, no loitering, no drinking. Se on hyvät ohjeet tommossain alueella. Give me the money, bitch! Tuolla menee punainen piste, mä voisin lähteä sen perään. Ui, vittu! Käyhän se noinkin. Ei helvetti. Voi vitun passive mode. Vittu mikä homma. Tuon mä haluaisin kyllä räjäyttää ton. Tuon ehkä. Aa! Ei vittu mikä äijä. Menee passive modeen venaa, että mä lähden juokseen pois siitä ja sitten ampuu. Eiks tää nähny mua? Ei vittu ku pätki. Ei vittu. Virhe. Raha tulee! Oi perkele! Who's that?